Tervetuloa takaisin taas tänne. Ja tällä videolla me käsitellään Suomen ilmavoimien historiaa. Eli Suomen ilmavoimat perustettiin vuonna 1918. Ilmavoimat perustettiin alun perin tukemaan valkoisten joukkojen sisällissodassa, ja sisällissodassa nyt oli ne kaksi puolta, valkoinen ja punainen. Ja sisällissota syttyi poliittisten ja muiden asioiden ristiriitojen takia. Sitten taas Suomen ilmavoimat olivat yksi maailman ensimmäistä ilmavoimista, eli tosi harvalla oli ilmavoimia. Sitten ensimmäinen lentokone, joka Suomen ilmavoimat sai, oli Tulin Typ D. Se saatiin lahjoituksena Ruotsista. Seuraava lentokone, joka Suomen ilmavoimille saatiin, oli Albatros B2, joka oli saksalaisvalmisteinen kaksitasoinen tiedustelu- ja koulutuslentokone. Sitten kuule päästään sodan pariin. Toisen maailmansodan aikana Suomi taisteli ylivoimaista vihollista vastaan Neuvostoliittoa. Vaikka meillä oli hyvin vähän resursseja ja olimme todella köyhä maa, saimme silti useita merkittäviä voittoja Neuvostoliiton ilmavoimia vastaan ja saimme pidettyä heidät pois maaltamme. Sitten on sota ohi jo. Sodan jälkeen ilmavoimat modernisoitiin ja Suomen ensimmäinen suihkukone De Havilland Vampire otettiin käyttöön vuonna 1953. Ja siitä alkoi siirtyminen suihkuteknologiaan. Suihkulentokone oli tilattu suoraan Britanniasta, joka oli hyvin kehittynyt sotalentokone ja oli myös hyvin nopea siihen aikaan. Sitten päästään melkein nykyaikaan kuule. Nykyään Suomen ilmavoimat operoivat moderneilla hävittäjillä, kuten FA-18 Horneteilla, jotka otettiin käyttöön vuonna 1995. Toki nykyään on vielä modernimpia hävittäjiä, kuten F-35, F-22 ja Su-57, mutta tulevaisuudessa hävittäjäkalusto uudistuu F-35 Lightning II-koneilla, mikä pitää ilmavoimat maailman kärjessä. Ja emme ole teknologian jäljessä. Suomi on tilannut F-35 hävittäjät Yhdysvalloilta ja kaikkia niitä tuli 64 hävittäjää. Suomi käytti noin 8,4 miljardia dollaria niihin, eli noin 7,6 miljardia euroa. Ja tässä alkaa nyt video aika lailla olla. Ja tätä et välttämättä tiennyt, mutta Suomen ilmavoimat eivät ole vain kalustoa. Ne ovat osa kansallista historiaamme ja merkitsee Suomen itsenäisyyttä ja maanpuolustusta. Eli muista kunnioittaa niitä, ketkä uhrasi itsensä maan puolesta. Eli tässä oli nyt tämä video ja toivottavasti nautit tästä videosta ja laita kommentteihin kuule mitä haluat nähdä seuraavaksi, minkälaisia videoita haluat nähdä. Toivottavasti haluaa jotain niin kuin ilmavoimiin tai jotain lentokoneisiin liittyvää ideoita kuule olisi kiva saada. Näkemiin.